No aha. No tee. Tässä ei nyt oo intro. No vitut siitä! Pani vahingon Sibbe muija paksuksi, ennen kuin kerron Sibbelle, luulin tota juttuhan suksi. Sit selvis, ettei se ollut kovin iloinen, muisti myös mainita, et se nämä on 100-kiloinen. Pallit hajos, kun lapsi laitettiin alulle, vituttaa myötä, mut sai sano hyvästi mun kalulle. Onneksi Sibbe ymmärs ja vitut siitä tokasin, nyt en oo enää pahoillani, niin siitä tieman mokasin. Sä poistettu yhden hidasten elämästäni, mut mun on elämä estää jopa käteen vetämästäkin. Vitut sit mun ei tarvi, kun katto tiliäni, niin lakan kaipaamaan tositaan vammasta piljäni. Syötä kortti, valitse nostettava summa. Vittu tili miinuksella, joudun Einolta taas pummaan. Vaimo lähettää vielä tekstiviesti näkäsen, Sibbe pani sitä persensä, vitut sit mä jätän sen. Jotta tappasin sen kai joskus makasin. Spermat naama latasin, kun sitä jopa rakastin. Ainakin luulin niin, mut kuulin et se petti mua. Taas oli Irk-galleriasta ihan perus nettihuora. Mä en ollut tarpeeksi sille, se alus mun korvi. Timantit, rintali ja simplantit, oli rumma kuin simpanssi. Sit se pisti paa peniksen, koko ei riitä. Sajo mut tulos kämpäs, mä huusin vaan vitut siitä. Kato mä voin kadu kulmas rakkautta ostaa. Oot niin vittu ruuma hutsu, en tuu sun luokse enää koskaan. Se vastas vitut siitä, ei oot pelkkä köyä paska. Tein just raskaustesti, muuten venä kyllä sun lasta. Ja mä vastasin vitut, sit sä voit pitää kyl se muksu. Sä olet pannut jotain mullat, niin oot sen luokan hutsu. Mä olin valmis vielä yrittää saada tää homma toimii, mut ei ollut kovin kiva sun seuras, mä lähen himaan. How high is high? How low? How low is low? Somebody tell me. Somebody tell me. Cause I don't know.